Raatokainen. Random Games. Ai että, vaikuttaa jo lupaavalle tämä musiikki. Tämä musiikkihan tulee tämän päivän random pelistä, joka on nimeltään Basement. Ja mennäänpä ihan suoraan ensimmäisenä katsomaan, että mitä se Steami tästä pelistä sanoo. Nyt ei nimittäin aikailla tämän kanssa, tämä vaikuttaa suhteellisen mielenkiintoiselle tämä setup. Basement is a strategy game where you start doing illegal business to fund the development of your dream video game. Siinä on jo aika lupaava aloitus. It won't be easy, so get ready to deal with other gangs, cops, crazy junkies, mysterious investor and even ghosts from the past. All reviews mostly positive. 1500 arvostelua. Ei ole siis kyseessä ehkä mikään massojen suosiossa oleva peli, mutta sittenhän se on juuri oikeassa paikassa tällä hetkellä esillä. Raatokaisen Random Games streamissä. Sen verran on pakko tokaista tähän heti, että tämä intro vaikuttaa jo, tai siis tämä pelin valikko. Aika ripahtavalle, jos näin voi sanoa. Mä tähän katselen. Level Old Uncle's Garage. Günther arrives at his old uncle's garage. Okay. Start. Heisenberg käsisellä. Oh shit, kamera on heti huonosti. That night, Günther got an idea. He'll make a legendary computer game and get rich. All he needed was money for developing it. He needed an investor. Bad game, bad game. My game. What? What? Ai että. Come on. But Günther's game was very different from what investors like to invest in. Günther woke up on the wet pavement outside the entrance to the investment center. The investment center. No niin, Günther heitettiin veks. Investment place, whatever the fuck was that was. Pakko sanoa, että dikkaan nyt aika paljon tästä. Günther was very upset. Mahtavaa, että siitä puhutaan koko ajan tähän tyyliin. And called his only friend, his dealer, Kenny. He needed to buy some grass. No mitäpä muutakaan. Siinäkö on Kenny? Ai et. Tuleekohan mulle sanomista Twitchiltä tästä pelistä? Jos tää on mun viimeinen striimi, niin oli hyvä rani. Ihan vuotta ei selvitty, mutta aika hyvin kuitenkin. Mary Jane whispered in his ear, go into business with Kenny. Who the fuck is Mary Jane? Ah, Mary Jane, yes, yeah, yeah, okay. And earn enough money to make that game. Kenny agreed, if Gunther could find a place for their lab. Oh. Kaikki ihan alright. Damn. I guess we could set up in my old uncle's garage. Todellakin. Ei muuta kuin. Noniin. Huhhuh, kun tuli paljon tekstiä heti. Shit. Well, hello. This is a unique ass-ripping strategy. This is a unique ass-ripping strategy. This game will try to fuck you. What? You have to think with your head and get out of difficult situations to fuck it. If such a relationship does not suit you, try to fuck sandbox. It is more tender. Ei jumalauta, nyt on niinku ehdottomasti hands down paras random games peli to date. To understand how to play better, listen to the whispers of Mary Jane.
She knows what she's talking about. Oho, ehkä paras niinku tutoriaalin sisäänajo ikin. The most important thing, Gunther must not die. The second most important thing, Kenny must not die. Selvä. Put in a sales room so you can sell your shit. Okei, eli tähän. Sales room where dealers sling and cash is king. Entry level. Employee required can be built on above ground floors only. Buy for $125. Not bad. That'll do. Now all we need is some goods. And we're in business. Let me show you how to make some stuff. Time to grow some green, eco-friendly fun for the dipster. Employee required. There is a certain production cycle. Your employees will walk between rooms during the work. When workers walk, they don't work. Therefore, work done slower. Yes. The less workers walk, the more they work, the faster you make money. Less walk for room to room is better. Huume Business 101. Here is an example of the most rational arrangement of rooms in a building. Siinä on grow-ruumi, tuolla on lepopaikka, tossa on storage ja siinä on myynti. Grow room, storage, myynti. Yes, yes. Eli tämä juttu on ihan fucked tässä vaiheessa. Tässä vaiheessa pakko sanoa, että miten paljon suhteessa tulee dataa luettavaksi, niin onneksi tämä niin kuin setting ja kaikki tämä pöhinä ja mitä tässä niin kuin yritetään saada aikaiseksi, niin on jotenkin niin erikoista ja kiinnostavaa, että tätä vielä tähän asti on jaksanut lukea. Mutta se on todella yksilökohtaista, että jos tämmönen ei, mutta ketä tämmönen nyt ei kiinnostaisi. Milloinka tämmöstä on saanut jossain pelissä tehdä? Click a dude, click a room, do some business. No niin, viet se sitten sen tonne. Hirveä homma, purro tätä ylös, aivan kauheat. Choose, attack. Katsotaan, miten tässä käy. Send you fight it to the drugstore. Millä se... The fighter did great. Guess we're done with him now, though. Uhuh. Kovaa touhu. Let's fire him. Or he'll just stand around collecting his salary. And we better hire a dealer instead, or else we've got an unmanned sales room. Niin tosiaan, hakkasin ne myyjät sieltä ja nyt sinne omistaja menee katsoa, että mikä juttu. Mitäs se on mieltä, kun hyllyt on tyhjänä? Green captured building, their income increased. Where the fuck is all my green? There's nothing here. I've been robbed, goddamn motherfuckers. If I find out who did this, I'll kill the... Sorry, nyt ei pysty sanomaan tuota sanaa. Sanoin jo tämän striimin alussa, että jos Twitch ei tykkää tästä pelistä, niin tota... Paljonkohan meillä tässä edellisessä tehtävässä meni. Mutta veikkaan, että aika syvälle menee tämä rabbit hole vielä. Mennään hetkeksi tutestudoista. Oi pojat. Story time. Se, että kuinka monimutkaiseksi, jos katsoo vaikka tätä videota, niin täytyy olla aika paljon vilisejä numeroita ja hahmoja ja kämpässä on jo 3 kerrosta ja... Uhuh. A pretty funny idea that turns quickly into a quite complicated strategy game. Et se lausussa on mitään järkeä. Funny idea and story. Don't know how deep this rabbit hole goes, but I'm a bit scared that it goes a bit too deep for my taste. No, mennään nyt sillä. Suosittelenko?
varovaisesti kyllä. Tuo oli iso osa alusta tosi hauska ja virkistävä tuo huumorin tyyli, miten tuo homma oli kirjoitettu. Tuohan on tuommoinen ihan parin nurkassa aamuyöstä keksitty idea. Ei se jätkä mitään tehdä peliä, jos se myös vaikka huumeita. Mut siihen oli saatu onneksi semmoista vähän etkiä siihen kässäriinkin, että se ei ollut vaan semmoista pieruhuumoria, vaan oikeasti ihan hauskaa tavaraa. Jonka taika ehkä rupesi kuitenkin sitten, homma rupesi käymään aika tutuksi tuohon pisteeseen asti, mihin päästiin. Totta kai en pysty sanomaan, että lähteekö sitä uudestaan lentoon sitten, kun jatkaa eteenpäin. Mutta se, mikä jäi kiinnostamaan, on se, että kuinka pahasti se kakka sinne tuulettimeen oikeasti lentää vielä tuossa homma edetessä. Ja tuo on kuitenkin aika helppo ottaa aina savettaa ja ottaa tietystä pisteestä uudestaan ja kokeilla uudestaan. Ehkä jos tuossa on ne palikat, järjestä huoneet niin, että produktiivisuus on tapissaan, palkkaa työntekijät, että kaikille on joku homma, että tavara tulee laitettua varastoon varastosta myyntiin ja käy hakkaamassa viereisistä paikoista porukkaa ja pölin niiden kamat. Onko siinä kaikki se tavallaan, minkä ympärillä se pyörii ja sitten niitä vaan kehitetään, että homma toimii nopeammin. Jos näin on, niin käy aika nopeasti ehkä tylsäksi. Tai jos vaan noilla palikoilla lisätään ja lisätään ja lisätään. Enemmän green roomeja, enemmän varastoa, enemmän myyntiä, enemmän porukkaa, mitä pitää hakata ja pitää tyytyväisiä. Joo, vähän oli ehkä semmosia mauttomiakin juttuja tietyssä kohdissa. On pysytty siellä näppärän hauskuuden puolella, vaan mentiin vaan vähän vyön alle iskuihin. Joku semmonen sitten vähän huokuu, että ei ole ihan niin kuin, ei olla nyt tavallaan asian, ei olla tietoisia niistä asioista, mistä lasketaan leikki. Mikä sitten korostuu vähän semmoisena mauttomana. Vähän semmoisia turhia juttuja, mitä pitää noille hahmoille työntää suuhun, että tosta olisi voinut saada ihan mukiveneen vähän huume-bisnestä pikku huumorihöystelä. No joo, itse tuo ajatus on ihan hauska. Järjestelee huoneet, vaikuttaa siihen, miten produktiivisuus pysyy yllä, palkkaa henkilöitä. Se oli hauska yksityiskohta, että okei, potki pois se, kun sä et enää tarvii sitä. Mikä on niin kuin hyvin ehkä, missä ollaan kanssa asian ytimessä, kun rikoksia tehdään, niin ei ole ihan samanlaista armoa tunneta sitten tämmöisessäkään asioissa. Mutta olen tyytyväinen, että pelasin. Ja koin. Oli tässä niin kuin paljon asioita, mitä en ole ennen kokenut pelin parissa. Ja sehän tässä on se juttu. Kiitti ja palataan. Moi. Random Games. Raatu.